Hei, tervetuloa taas ja se olisi Torstin kanssa viimeinen 4. jakso. Tänään puhutaan Torstin ykkös- ja kakkoskirjasta. Moi. Ja mahdollisesti myös tulevista kirjoista. Niin. No, jos sä mietit, että silloin sä oot jossain kohtaa, niin kuin sä sanoit viime jaksossa, että sä oot jo kirjoitellut pöytälaatikkoon tarinoita, niin milloin sulla tuli se sellainen, että nyt mä haluan minun tarinastani tuoda sitten tästä Cannonballista ihan kirjan? Mä en oikeastaan tiedä ihan tarkkaan, koska se tuli, mutta silloin mä otin, kun otin yhteyttä, mä edes kattonut, mä katsoin, että no, mihin mä helvettiin mä otan oikein yhteyttä, otin kustanteja kaikki mitä löytyy. Mä lähetin kaikki niin kuin vaan, että mulla on tämmöinen idea. Joo. Ja vähän niin kuin avasin. Ja no itse asiassa Deadline oli ensimmäinen, mikä otti joku puoli tuntia tyyliin. Tuli viesti, että kiinnostaa ja sitten pari muuta isompaa tämmöistä kustantajaa. Niin sitten kävin tapaamassa sitten heitäkin ja sun muuta ja siinä sitten. Niin mä olin vähän siinä, että kyllä siinä sitten tuntui, että niin olin, että no nythän tämä niin vähän konkressoituu, että ne otti yhteyttä ja sitten oli niin kuin vähän, ei nyt sopimusta melkein pöydällä, mutta silleen, että että mitäs tässä nyt että kyllä mä mietin siinä, niin kuin, että olin jollain tavalla päässä niin tai alitajunnassa, että mä voisin tämmöisen voisin tehdä, mutta sitten mä mietin, että missähän kohtaa, tai se jäi ja sitten yksi päivä mä olin silleen, että eikö helvetti, laitetaan nyt menemään, että kun tää on jo, mä tiesin, että mä tulen tämän tekemään tai laittamaan tai vaikka oma kustanteena tai ihan miten vaan, mutta niin laitoin sen sitten menemään, että se kyllä, niin kuin, kyllä se nyt oli kytenyt jonkun aikaa päässä sitten. Oliko sinulla jo niin kuin alusta asti selvää se, että kuinka rehellisesti ja paljon sä tuut siihen kirjaan avaamaan vai oliko sinulla heti tiedossa, että on jotain sellaisia asioita, mitä sä et voi vaikka niin kuin kirjaan tuoda? No totta kai mulla oli siis semmoisia, että mä tiettyjä asioita haluan tuoda, mutta siis kaikki mä kelasin sen niin kuin asian näin, että mä kerron niin kuin missä mä olen ollut mukana ja miten mä oon kokenut niitä asioita, mutta mä en halua kertoa kenenkään nimiä siinä tai niinku semmoisia oikeita nimiä, tai tunnistettu, että tämmöinen oli niinku mulla, enkä tietenkään rupea kertomaan tai analysoimaan tai tekemään päätöksiä tai johtopäätöksiä, miksi joku asia on tapahtunut, missä mä en ollut mukana tai kertomaan niihin jotain niinku tällaista, niin se oli niinku mulle tärkeää. Mä kerron niinku oman tarinan siitä, millä tavalla mä oon, tai mitä mä olen kokenut ja ollut mukana siinä. Niin se oli mulla niinku semmoinen, että niinku tärkeää, että mä teen niinku nimenomaan niin, että en mä lähde sitten sanomaan, että Tjuge ja Persearska teki sitä ja tätä ja sen takia näin niin kuin kertomaan. Niin kuin, että se oli. Niin kyllä. No kuinka monta Cannonball-kirjaa mahtuu Suomeen? No en mä tiedä, mahtuu. No nämä ainakin mahtuu. Niin, että näähän on niin kuin periaatteessa, kun jos miettii kirjoja, jos on niin kuin monta ja monta, no näähän nyt on siitä itsestään. Niin. Että kyllä mä niin kuin sanoin, että Lönnqvistin Marko, hänen kanssaan me oltiin hyvissä väleissä ja sun muuta teki sen Elämäni gangsterin kirjan, niin eihän siinä suoranaista kerhosta ollut, siinä oli sen koko, niin kuin on tässä muunkin kirjoissa on niistä, mutta aika vähän se sivuutti loppujen lopuksi sitä ihan suoranaista sitä kerhotoimintaan, vaikka sitä siinä olikin, ja eikä sehän ihan hauska kirjahan se oli, ja hyvä, näin, ei siinä mitään, mutta se, että tässä enemmänkin, niin kuin mulla oli ehkä enemmän se, että ei nyt suoraan elämäntarina oma eikä suoraan kerhosta. Se oli vähän niin kuin 50-60, että kumpaa. Ja sitten se niin kuin nivoutui se paketti tolleen, että kun sitä tekstiä oli ja mistä kirjoittaa. Mutta kyllä mä niin kuin, en mä tiedä, kai niitä sitten mahtuu ainakin. Niin, nämä. ainakin noi sun tulevatkin mahtuu. niin. No kun sä kirjoitit sitä kirjaa, jos mietitään vaikka tätä ykköstä, niin tuliko sulla mitään, sit kun se kirja oli julkaistu, että joku olisi vaikka loukkaantunut tai suuttunut sulle? Ei tullut mieleen eikä kukaan ottanut millään tavalla yhteyttä, eikä mua nyt kiinnostakaan, koska kyllä mä oon niin yrittänyt sen tehdä niin, että en mä lähde siihen etsiä tai loukkaamaan ketään, koska halua. Ja no totta kai sitten jossain jotain kommentteja, että niin, että tällaista ja tollaista, että ei mukaan halua sanoa pahaa, mutta silti se sanoo ja jotain muuta. Mutta mua ne kiinnostaa taas, mitä ne siellä on, että mä tiedän, mitä mä oon niinku
millä mä oon sen tarkoittanut ajatellut. Totta kai jokaisesta kirjasta tai jokaisesta tekstistä tai jostain sanomisesta aina joku voisi saada jonkun, mutta mua paskaakaan kiinnostaa. Niin sun ajatus, oliko sä toit nuo kirjat, että sä tuot niinku sun silmien kautta eletyn Kyllä. Cannonball-elämän ja sen, mitä sä oot niinku siinä. Kyllä. Että se ei ole mikään niinku tämmöinen, kun näitä muita esimerkiksi kerrotaan prosenttijengit tai jotain vastaavaa kirjaa, että siellä kerrotaan vain näin ja näin, vaan eihän siellä ole mitään kenenkään niin kuin, ne on ulkopuolisten kirjoittamaan, niin tämä on taas tästä niin kuin enemmänkin sisältäpäin ja omasta niin kuin näkemyksestä. Joo. No, jos sä mietit sitä, jos mietitään nyt ekan kirjan kirjoittamista, niin tuliko sulla mitenkään semmoinen, niin kun sä kirjoitit ja kävit niitä sun vuosia läpi, niin miltä se tuntui elää vähän niin kuin uudestaan sitä aikaa ja ehkä jo vähän niin kuin just vanhempana ja viisaampana? No sanotaan nyt näin, että kyllä se välillä oli silleen, niin kuin, tuli niin kuin, ei nyt semmoinen blackout, mutta tuli semmoinen, että niin kuin lähti kirjoittaa jotain tai tuli kirjoittaa, niin kuin mä tein niin, että kun mulle tuli joku, että tästä mä voisin kirjoittaa, mä laitoin omiin muistiinpanoihin semmoisen otsikon, mistä mä muistan. Ja sitten kun mä kirjoitin niitä, niin sitten mä olin se, että ei jumalauta, että onko tääkään nyt, että näinkö tyhmäistä ollut, tai näinkö, onko tää totta nyt oikeasti, että ei helvetti, että tällainenkin juttu oli. No kirjoitetaan, ja oli se välillä vähän tuntui semmoiset, niin kuin, että kaikkeesta on nyt, niin kuin, kaikkeesta on saatana tullut tehtyäkin. Tai niin kuin tavallaan, että miten niin kuin välillä hölmönä, mutta sitten välillä oli ihan niin kuin, tuli semmoisia just hauskoja, kivoja juttuja, että, että kaikki on niin negatiivista ja semmoista, niin kyllähän se totta kai se niin kuin, tavallaan sen uudestaan läpikäyminen ja sitten niin kuin, että kertoa jostain jutuista ja vähän ikävimmistäkin jutuista, niin ne oli ehkä vähän vaikeampia semmoisia ikävempiä juttuja niin kuin kertoa silleen, että miten sen haluaa tuoda niin kuin julki sitten. Niin, vähän semmoinen terapiasessio. Niin, ehkä vähän joo. Tuliko sulla kertaakaan semmoinen niin kuin olo, että mä en ole ehkä kauhean onnistunut elämässäni ollut, kun mä oon tehnyt tällaisia asioita? Vai oliko se niin kuin ihan sinut, että no, ei se nyt ihan, ei nyt sinut, mutta niin kuin mä sanoin, että en mä ehkä kuitenkaan, kun ei niille voi mitään, mitä on tehnyt ja sun muuta, mutta ei niin kuin ehkä niin kuin onnistunut. Sanotaan nyt näin, että tuommoisessa maailmassa eläminen, kun monen mielestä taas sitten niin kuin on ihan täys roisto ja tunteet niin kuin ja kylmä ihminen ja sun muuta, niin ei se kuitenkaan sitä ollut, mutta sanotaan näin, että jonkunnäköinen rajoite on puuttunut kuitenkin niin kuin päästä ja tehnyt, niin kyllä sitä on niin kuin miettinyt, että niin kuin, vaikka sitä on niin kuin mukaan ollut, että ei nyt ihan kaikkea, mutta silti niin kuin, että jonkunnäköinen psykoosi siihen touhussa tai ollut, niin kuin, että sä oot ollut siinä vaan niin kuin, tavallaan, että sä et niin kuin, mutta totta kai ei se nyt ihan niinkään ole, että kaikki olisi vaan sitä ja olisi niin kuin ihan täysin hullu ja niin kuin tekisi, mutta ehkä jollain tavalla kyllä siinä niin kuin miettii, että ei jumalauta, että tämmöisiäkin niin ollut valmis tekemään tai menemään, mutta se on ollut sitä aikaa ja elämää ja totta kai niin kuin, onhan ne nyt niin kuin hölmöä hommia tavallaan, mutta tämä, niin kuin, että miten sitten ihmiset niin kuin kuvittelee sen olevan ja niin kuin, että ihminen on niin kuin ihan täysin kelvoton tai jotain, niin en mä nyt ole niin kokenut sitä asiaa. Ja jos mä nyt niin kokisin niin, tai jotain muuta, niin mä tekisin varmasti jotain ihan muuta, niin kuin nyt tekin. Niin. Millä perustein sä valitsit niitä tarinoita siihen ykköskirjaan? No oikeastaan, en mä nyt oikeastaan ihan suoraan valinnut ihan millä perusteet, kun mä lähetin sitten lähetin niitä tekstejä, niin mä olin vähän silleen esimerkiksi siitä mun nuoruudesta sun muuta, niin mä olin kirjoittanut niistä, niin mä ajattelin, että no tää oli vähän niin kuin ehkä ei kuulukaan tähän, niin sitten mä sain kuitenkin sitten niin kuin kustannustoimittajalta ja niin kuin apua sitten siihen, että tämä onkin hyvä, niin kuin, että niitä periaatteessa joo, vaan valitsin niitä tekstejä, mutta mä lähetin sitten paljon, jos mä olin, että no ehkä nämä ei ole hyviä, mutta mä ajattelin, että antaa nyt palaa ja tulee, niin sieltä oli sitten, että nämä onkin niin kuin sit siihen sopivia, että ehkä mä niin kuin, en mä valinnut oikeastaan, mä laitoin kaikki tekstit tulee mitä on ja melkein ja sitten siitä kasattiin se niin kuin yhdessä sitten se paketti, että vähän oli niin kuin tietenkin haastavaa tai silleen tehdä, että kun
ei ollut kirjaa tehnyt, että millä tavalla mistä se kasataan. Että Niin, kyllä. ei mä jaksanut rupea mitään YouTube-videoita tai jotain muita katsoa tai jonkun juttu, että totta kai ohjeita ja neuvoja, että mistä sä kasaat ja sun muuta, mutta tässähän oli oikein hyvä juttu se, että sai kuitenkin tukea, oli kustannus, mistä sai niinku, että näin vaan anna tulla ja sain niinku kuitenkin vapaat kädet siihen hommaan sitten tehdä ja että tukea sitten sai siihen hommaan, että en tiedä niinku, että luku 1 ja lukukaan, miten se laitetaan ja miten, niinku, tai niinku edes silleen skelanomaan, että antaa palaa vaan ja sitten se muodostui siitä. Tiesit sä saman tien, että enemmän kuin 1 tulee? En tiennyt silloin, mutta sitä tekstiä oli paljon ja oli vähän sitten sen mukaan, että itse kelasin, että no katsotaan ja sittenhän siitä rupesi tulemaan, että kun sen kiinnostus oli ja tuli sitä, että se jäi vähän kesken ja sun muuta, niin ei ollut mitään sopimusta tehty heti jostain niin kuin Kalle Päätalo Iijoki-sarjasta, että sieltä tulee, niin kuin, ei ollut semmoista. En tiedä, siis tuo oli vaan niin kuin, että mä teen tämän ja se, että sitten nyt kun se oli sitten, saa kustannussopimuksen ja sitten julkaistaan se kirja, niin se oli niin kuin mulle se, että no niin, että on ihan niin kuin, että onnistunut juttu sitten. Kaikenlaista palautetta sä oot kirjasta saanut, niin 1. kuin 2. mutta jos mietitään nyt tätä 1, mutta kirjahan oli ihan myyntimenestys kuitenkin ja äärimmäisen nopeasti veti kyllä hyvät myyntiluvut. Miltä susta se palaute tuntui, koska yleensähän ne huutajat huutelee kovempaa kuin ne, ketkä oikeasti sun kirjasta tykkää? Kyllä. Joo, mä itse asiassa juttelin yhden kirjailijan kanssa tässä viime viikolla, viime viikon keskiviikkona nähtiin, niin juteltiin tästä samasta asiasta ja kaikesta tästä palautteesta ja sun muusta, mitä tulee, esimerkiksi vaikka äänikirjapalveluiden ja sun muita, niin mulle se oikeastaan yksi haileinen, mitä ne niin kuin kirjoittelee, koska ne on just näitä anonyymi jotain tyyppejä, mitkä ei omalla naamalla tai omalla nimellä missään niin kuin mediassa, somessa, siis tämmöisessä sosiaalisessa mediassa tai muuallakaan voi kertoa mitä, vaan niiden mielestä on aina tultava, mutta päässähän niillä on vikaa. Tai jos ne jaksaa käyttää aikaa siihen, mutta kyllä ne kuitenkin lukee sen kirjan ja on kuunnellut sen kirjan, että tulla siihen sitten kertomaan ja osataan semmoisiakin kommentteja laittaa, että niiden on pakko olla lukea se, kun ne viittaa johonkin tai kuunnella se. Ei se mua, että sehän vaan nostaa niinku kiinnostavuutta ja tulee niinku näkyvyyttä niiden kautta, että jos mä katson äänikirjapalvelulla joku kirja ja siellä lukee heti kauheata paskaa ja sun muuta, niin en mä valitse sen mukaan niitä. Mä edes katson niitä. Niin, jos mä valitsisin sen mukaan, niin mähän ottaisin heti sen, että tämähän on ykköslistalla mulla, kun tätä haukutaan. Mutta ei ne tuo mulle, ei ne mua haittaa millään tavalla. Sen kun huutelee, että se on aina hyvä huudella tuolta jostain. Mutta näitähän on tämä somet täynnä, että siellä on aina joku. Että kun laittaisi tuohon jonkin auditorioon, että käydään läpi, että siellä saa ihmistä. Niin, että saa sanoa, niin mä veikkaan, että ei kauhean moni käsi nousisi. Ei, että tehdään tästä nyt vaikka suora lähetys, striimataan ja tehdään ja jengi saa puhua toisille tai mitä mieltä ne on jostain asioista. Niin kyllä se nyt aika, että kun siellä sanoo morjesta Matti ja oma nimi ja ollaan sitten naamalla siellä, niin kyllä se voi olla aika hiljasta. Se on että mulle se on yksi paskahailee tuommoista. No mitä sitten, kun muutamia kommentteja on siitä, että tämä on nyt sitten niinku vaan tämmöinen jatko-osa jo menestyksekkäästä kirjasarjasta, jonka on kirjoittanut toinen Cannonballin jäsen, niin mitä sä ajattelet tästä, että näitä kirjoja vertaillaan? Sitähän saa jokainen vertailla mitä haluaa, mutta ei näillä ole niin kuin, mä en niin kuin näe, että tämä olisi nyt millään tavalla vertailukelpoinen semmoiseen, niin että näin voisi, että tässä on jo, ja niin kuin, että joku on jo tämmöisen kirjoittanut, niin en mä nyt näe, että jos se on omalla nimellä ihan suoraan, niin kuin, että se on se kirjan nimi, on kirjoittajan niin kuin kirjan nimi, mulle lukisi, että Tora, ja se olisi niin kuin näin, niin eihän se nyt ole oikeastaan sit kerhojutusta, että jos vaikka mä sivuutankin siinä jostain jotain kerhojuttuja, jotain diipadapa-juttuja, niin en mä nyt näe niin kuin siitä, ja sanotaan nyt näin, että kirjan aikaisemmat kirjoittajat, niin parin vuoden kokemuksella kerhoelämästä, niin en mä nyt näe, niin kuin, että niillä hirveätä niin kuin
kokemustaan kirjoittaa siitä suoraan, niin kuin mitä kirjoittaa, niin kuin sillä tavalla, että tuoda ehkä, niin kuin, että onko se nyt välttämättä 2 vuodessa kaikki koettu sitten semmoinen, että tiedetään kaikesta, mutta jokainen niin kuin tyylillä ja jokainen voi itse arvioida sitten tai lukea mitä haluaa. Niin, mikä ja se ehkä se on just se, että niin kuin sä sanoitkin, että sä oot kirjoittanut kirjat sinun kokemuksella, niin silloinhan se ei voi olla niin kuin kopio mistään. No ei kenenkään kyllä. toisen Joo, kirjasta. ja näitä kopiojuttuja mä kuullut kanssa, että näitä samoja tarinoita, niin mä vasta yhdellä tai jollakin tämmöisellä mä kommentoin, että kyllä nämä nyt on jotain eri tarinoita mä laitoin, koska ei näitä samoja tarinoita ole kerrottu niin kuin niin kuin mitä mä oon kertonut. Ehkä ne voi sivuttaa jotain aihetta, mitä on joku käsitellyt, mutta mä oon ehkä enemmän kertonut sitä niin kuin syvällisemmin ja silleen, että kun mä oon ollut, tiedän sitä asiasta. Kyllä. Mutta ei näissä ole, niin kuin, en mä näe, niin kuin, että sen takia sitä mä yritin, niin kuin, että ei tästä tuussa. Voisin voinut kirjoittaa kirjan semmoisen, että mä kirjoitan, vedän vaan, niin kuin mä sanoin, tekoälyllä mä olisin voinut tehdä sellaisen kirjan ja laittaa ja sitten niitä vähän muokata ja sitten se olisi ollut siinä, mutta ei se olisi ollut sitten. Niin. Mitä sä haluat, että ihmiset ymmärtää sun tarinan kautta? No en mä tiedä oikeastaan, tarviiko niiden ymmärtää, mitä pääasia, että jos tykkää kirjasta, tai siis että fiilistä, että ei se nyt mikään opetuskirja, mutta ehkä enemmänkin se, että jos jotain voisi sanoa, että haluaisin ymmärtää, niin ainakin sitä, että minkälaista se touhu on ja onko se nyt niin kuin järkevää aina ollut ja sun muuta, mutta sanotaan nyt näin, että eiköhän näitä nyt lue tai kuuntele kuitenkin niin kuin aikuiset ihmiset ja ehkä aikuisilla ihmisillä siellä ehkä pieni prosentti, jotka voisi ehkä miettiä liittymistä moottoripyöräkerhoon, niin onko sitten niille, että kannattaa opetuskirja tai tämmöisenä kirjoja, mutta en mä niin kuin enemmänkin, että niin kuin palautetta sain, tuli, Instan kautta tuli, että on ainoa kirja, että missä en ole nukahtanut, kun kuuntelee illalla ja koko muu perhe saa kärsiä, kun mä nauran täällä kippurassa, niin mä laitoin sitten, että no kiitos, että ensimmäinen kerta kun kuulen, että mikään kirja ei väsytä, kun itsekin kun kuuntelee jotain, niin se rupeaa väsyttää ja näin, niin mä pahoittelin sitten, että perheelle pahoittelut sit siitä, että näin. Niin, että on liian kiinnostava kirja. Niin, että nauran, mutta siis silleen, että en mä niinku, ei tää ole niinku, en mä ole niinku nähnyt millään tavalla, että tää olisi niinku joku opetus tai mitään muutakaan, että se lähinnä niinku tuo tätä tarinaa ja sitten, että niin ihmisillä on hauska lukea sitä ja eikä ole tietenkään pakko lukea. Että jos se on hyvä myyntipuhe, ei ole pakko niin, lukea, ei ole mutta lue silti. Niin, lue silti, joo. Sun eka kirja myi todella hyvin ja sitä luki kauheasti. Miksi ihminen, joka luki ykköskirjan, niin kuuluu lukea myös se kakkoinen? No totta kai se pitää lukea. että kun tarina vähän jatkuu tai tulee lisää niitä, kun ei siihen mahtunut siihen ykköskirjaan, niin tietenkään, että siitä olisi tullut aika paksu tai monisivuinen, niin totta kai sitä, että jos se kiinnosti se ykkönen, niin ilman muuta niin kuin on tullutkin näitä, kun puhuttiin äsken negatiivisista, mutta niitä positiivisia palautteita ja just sitä, että on niin kuin odottanut sitä, että jatkuu ja että on hauskaa tarinaa ja niin poispäin, että on tykännyt siitä, että ilman muuta, että jos on lukenut sen tai kuunnellut ykkösen, niin kyllä se kannattaa, se tarina jatkuu siinä sitten lisää. Niin. Onko Cannonballin kaltaisia moottoripyöräkerhoja Suomessa vielä muita? Ai Cannonballin tapaisia? Niin. No ei ole ollut eikä varmaan tule olemaankaan. Onko kertaakaan tehnyt mieli mihinkään prätkäkerhoon liittyä? Ei. Ei edes semmoiseen autotallifrätkäkerhoon? Ei mihinkään. No, mitä nyt? Mitä sä haluat? 3. kirjaa vai? No ei mitään, siis 3. kirjahan tässä itse asiassa tekeillä on, että kirjoittelee, kun sanon, että mitäs nykyään niin kirjoittelee ja sitä ja sitten muutamia muita värssyjä. Niin. Eli kirjailijaelämää. No vähän niin kuin joo. En oikein tiedä minkälaista se mielikuva kirjailijaelämästä on. Pitäisi olla tuolla laulurinteessä baskeripäässä, makaa siellä rinteessä ja huutaa, mutta ehkä näin. Voi olla tällaistakin. Tähän on oikeastaan hyvä päättää, mutta mitä sä sanoisit, jos tuolla nyt on tuolla katsomassa joku nuorempi ihminen, joka haaveilee siitä jengi- tai moottoripyöräkerhoelämästä, niin mitä sä sanoisit? No kyllä mä sanoisin silleen, että kun mä vaihtaa haaveita johonkin muuhun ihan suoraan, pääsee helpommalla.
Tietenkin, jos sitä haluaa kertoa niin kuin kuitenkin negatiivisia kokemuksia saada itsellensä ongelmia, niin onhan siinäkin opetusta sitten ongelmien ratkaisemiseen ja kaiken maailman oppia sieltä voi saada, mutta kyllä mä kannatan, että käy koulut ja kaikki muut. Jättää väliin sellaiset haaveet, että niin. Se on kaukana se veljeys ja sun muut siitä. Niin. Kirjoittaa kirjoja sitten ihan sitä muuta. Niin, kyllä. Joo, ei kannata sitä kokemusta niin kirjoittaa sille, että pääsee kirjoja kirjoittaa. Että. Kyllä. Hyvä. Minä kiitän, että olit vieraana 4 jakson verran. Ei mitään. Kaikki Kiitos. lukemaan Torstin 1- ja 2-kirjat ja nyt me vaan sit odotellaan sitä seuraavaa 3. Vielä. Hyvä. Kiitos paljon. Moikka! Moi.